Shalom rakkaat ystävät. Tervetuloa taas tänäkin torstaina rukoilemaan kanssamme Kiitos Jeesus mission kuumalle linjalle. Kanssamme tänä iltana rukoilevat Jorma ja Hella Karjula. Halleluja. Joo, minä palvon, kiitos Jeesus. Joo, minä kiitän Jeesus. Sinua Herra, palvon sinua Herra, joka yö ja päivä Herra. Olen lukenut Raamattua Herra, joka minuutti Herra, sinun kunniaksi Herra. Tuonut pullaa Herra huoneesi, kiitos, ja syönytkin Herra sitä Herra. Sitä halleluja, akrabadabra Herra, sinua vain sinua Kristus palvon Herra, kiitos. Muista tätäkin rukouspyynnön lähettäjää, joka siellä hevon vitussa on kovan influenssan kourissa Herra. Oi kosketa Herra ja paranna, ja kiitos Jeesus, sinä näet Suomen Herra, jos et sitä itse tiedä Herra, ja voit pelastaakin sen Herra vielä, kiitos Herra, jos et sitäkään tiedä Herra, halleluja, siunattu Herra, akrabadakra, oi kiitos Jeesus, siuna tätäkin helviä siellä Nummipusulassa, joka kotona Herra itkee Herra itsesäälissä, joo Herra, ja paskaa jauhaa Herra, ja tätä veljeä, joka ryyppää Herra, ja oi ja yrittää koskekorva joesta Herra, pyydystää Herra, varjele, ettei pudo itse sinne Herra, halleluja, kiitos Jeesus, varjele Kristus, voi halleluja, anna rahaa Herra, tyydytät, kiitos, anna Herra. Kaikki haluamme Herra täyttyä Herra himomme Jeesus, voda, krabadabra, santo, kiitos Jeesus, Suomi pelastuu, kiitos Jeesus. Nyt näin silmissäni mörön Herra sanoo, iso mörkö tulee Suomeen, mutta se törmää tuomiokirkon torniin, ristiviltä kurkun auki, Atso kirkko vielä auki, halleluja, onkala, halleluja, heitos Jeesus. Helvetti, mikä tähän mikki nyt oli, ei pysy päällä. Nyt toimi. Kiitos Jeesus ja rakkaat kuuntelijat, olkaa oikein siunatut Herra tulee vielä ilmestymään sinulle tänä iltana. Juuri tänä iltana on otollinen hetki. Ja keneltä puuttuu työtä Herra, huomenna sinut kutsutaan töihin. Halleluja Herra, kiitos Jeesus. Aivan selvästi ja rahaa huomenna joku tuo naapuri oven taakse, halleluja, keneltä puuttuu terveyttä, niin lähde vaan rohkeasti juoksemaan aamulla 5 kilometrin lenkkiä aamulla, halleluja, kyllä jalat kantaa, kiitos Jeesus, kantaa iän kaikkiset käsivarret, halleluja, keneltä puuttuu aviopuoliso, niin voi soittaa numeroon 0201 ja kiitos Jeesus, vaikka tänä iltana, halleluja, puoliso siellä odottaa oven takana, halleluja, mutta nyt toivotan hyvää yötä ja muistakaa palata kuulolle taas ensi torstaina, halleluja, hei hei, hei hei.